Selvä. Nyt ilmaveivi-innovaation pariin. Niin, siinä taikasanana on ihan tavallinen tarranauha. Eli jos ilmaveivimaali ei tahdo omin voimin onnistua, niin tämän keksinnön avulla takulla onnistuu. Jos et vielä ole onnistunut tekemään ilmaveivimaalia, niin nyt se on mahdollista. Aluksi vähän epäilin, että minkälainen touko se, sillä että periaatteessa kun se pitäisi olla niin kuin lappeellaan se kiekko siinä lavan päällä, mutta tuossa se on niin kuin pystyssä sillään siinä, mutta kävin kokeilemaan, niin ihan vähän yllättikin jopa. Onnistuneen ilmaveivin takaa tarranauha, jota on sekä mailan lavassa että kiekon syrjässä. Kiekko tarraa tukevasti lapaan, jolloin sen kuljettaminen helpottuu. Mä heti tajunnut, että siinä oli tauo. Ja sitten kun mä näinkin, että siinä oli tauo, niin sitten mä onnistuin tekemään sen ilmaveivi. Ajatus avustetusta ilmaveivistä syntyi keksijän ihaillessa Mikael Granlundin taidon näytettä. Sitä kun kateellisena kattelin muutama päivä, että tuollaisen maalin kun osaisi itse tehdä ja lätkä ei pelaa, niin tuli sitten mieleen, että kaikki on toi jo nähnyt, mutta kaikkien pitäisi päästä myös se kokemaan. Ootko ikinä sitten pelannut jääkiekkoa tai et? Keksintö tarjoaa onnistumisen elämyksiä kaikenikäisille. Tämä mummo tosin ei ollut ensimmäistä kertaa pappia kyydissä. No minun piti olla aina maalivahtina, kun poika kieputteli sen kiekon kanssa siinä matolla. Tulisiko sinusta ilmaveivaaja? Ei, kyllä se on ajanut ohi sen ajan jo, mutta katsomassa on mukava olla. Maija joutuu vähän harjoittelemaan vielä ilmaveiviä, mutta toivottavasti MTV:llä täällä ensi kesänä, tai kesänä vai ensi keväänä näytettävät MM-kisat, siellä nähtäisiin paljon suomalaisia ilmaveiviä lisää. Laitetaan maajoukkueet tuonne kurssille.